Lähdettiin liikkeelle. Pikkusen haiskahtaa vilppilähdöltä, sen ratkaisee. Muut tärkeitä yleisöt joka tapauksessa. Ja kilpailija numero 66, Vilppi lähtö, tulee siis olemaan maalissa saavuteista viimeinen. Elikkä siellä sitten tosiaan Vilppi jäi jo pikkusen liian herkästä, oli nytkin jalka ja Vilppi on tuomittu. Elikkä kolmospaikalle nousee sitten Hirsilä. Nelospaikalla meillä siellä on Seppo Partanen ja sitten vitospaikalla Esa Korko ja kuudenneksi tässä sitten tulee jäämään. Kaikin mahdollisin keinoin päästä tuosta pestistä ohi ja ottamaan itselleen tuon voiton. Kuinka kaikki ovat siellä lähellä siellä kerkiin. Pikkuisen sitten ajautuu tuonne VPR:lle Grohon ja taas Petsi Saaren pari sitä metriä. Tarkeen vastaan ja voitin tuohon turvallisuuteen.